Hei! Ja sitten, muuten ystävät, niin seuraavaksi sitten meidän laulu, mutta... Kyllä laulaa. Ja sitten, olkaa hiljaa. No, manageri puhuu. Ja katsotaan, tämä on meidän kaikille kulttuurielämys. Niin, muistakaa, meillä on helvetin monen kulttuurielämys. Niin täytyy, rakennamme majani. Tule, tyttö nuori, jakamaan ne kanssani. Joo, et sinä sinne. Niillä vittu täältä saaralta. Vedetään sieltä pois vien. Sinne jättä saurajumiin. Herran, tule sinä saatana löyriin. Minä sanon sulle ihan suorat sanat. Alnimen lääkäri tuli sinne. Löyli heitteli vihtaakin. Heitteli kaualla vettä kiukalla ja sanoi, että mikä on Antti asia? Oletta perkele, nyt on asia näin. Millä minä pitää verähelvetin? Nyt on tehnyt kiinnostunut.